everyone, and welcome to the 2 minutes of vlog. And now I'm going to talk like this, and for English, because it is Mickey Mouse's birthday, so it's gonna be the fun now. And I'm going to talk this like this whole vlog, because it's gonna be fun. Ei tarvi kuunnella meikäläistä ihan tuolla äänellä ihan loppuun asti. Mut joo, tosiaan. Tänään on tosiaan 12.1. eli siis Mikki Hiiri täyttää tänään 85 vuotta. Se on kyllä aika paljon, että ensimmäinenhän Mikki Hiiren elokuvahan oli tosiaan tää Höyrylaiva Ville, josta Mikki Hiiri sai alkunsa, ja siitä lähtien se on esiintynyt kaikenlaisissa. On esiintynyt lyhyissä elokuvissa tietenkin. On esiintynyt sarjakuvissa. On esiintynyt pidemmissä elokuvissa. On esiintynyt TV-sarjoissa. On esiintynyt videopeleissä. Mutta mitä mieltä mä oon oikeasti Mikki Hiirin hahmosta? Mä tykkään siitä oikeasti tosi paljon. Mut siinä on joku semmonen, mitä mä en niinku silleen ehkä niinku silleen pidä ehkä niinku silleen niin paljon, että kyllä mä tykkään sitä tosi paljon, mutta jos vertaa vaikka Akuankkaa, niin mä rakastan Akuankkaa. Minkä takia? No, Mikki Hiiri on vähän niinku semmonen hahmo, joka me halutaan olla, mutta sitten Akuankka on taas semmonen hahmo, mikä me ollaan. Silleen, että tää on vähän niinku samalla lailla kuin tuolla Doc Walkerilla on niinku samanlainen suhde Väiski ja Repen välillä, niinku näiden Warner Brothersin hahmojen välillä. Niin mulla on sitten samanlainen suhde niinku Mikki ja Akun välillä, et se on niinku semmoista. Ja silleen. Mut kyllä mä tykkään niinku lukea esimerkiksi vaikka jotakin Mikki-sarjakuvia nykyään. Ja kattoakin näitä Mikki-lyhäreitä joskus. Ja muutenkin kaikkea tämmöstä. Että missä Mikki on niinku ollut. Et kyllä mä niitä välillä niinku tykkään tietenkin. Mut mä en silleen niinku sitten paljon, tai siis yhtä paljon sitten näitä Akuankan juttuja sitten lueskelen ja kattelen ja kaikkea muuta tämmöstä. Jees. Mut Mikki Hiiri, 85 vuotta. Hyvin on säilynyt sekin Hiiri tähän päivään asti. Mut joo. Se ei ollut itse asiassa mun varsinainen vlogin aihe. En nyt tää oli vaan tämmönen. Mä en osaa yhtään sanoa kuin pitkä, kun tossa ei näytä, ja mulla on kuitenkin käännettävä toi tossa toisinpäin. Mut joo. Itse asiassa mun. Joo, se oli joku tämmönen nopea spiikki. Mut joo. Mä pätäjänkin nyt tähän vlogin nyt itse asiaan mennä. Nimittäin. Mulla oli vähän erikoisempi viikonloppu, varsinkin lauantai. Päivä oli erikoinen ja enpä vielä otakaan tota esiin. Ja niin tosiaan, viikonloppu oli vähän erikoisempi. No, itse asiassa lauantai oli vähän erikoisempi, koska no, kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. Kyllä. Mä kävin tosiaan kattois Juha Tapio tuolla Stockmannilla, kun se sattuu olleen, kun sillä on muutenkin ollut tässä nyt viikonloppuna oli perjantaina ja lauantaina oli sillä olisiko ollut joku konsertti tai no keikka sillä kuitenkin oli siellä, että siellä Madettojen salilla, niinku Madettojen salilla tuolla päin jossa, ei siellä, no joka tapauksessa, niin sitten oli tämmönen, jotka ei niinku päässy sinne tai saanut sitä lippua sinne niinku illan keikkaan tai niihin illan keikkoihin, niin sit se esiintyi vielä tuossa Stockmannilla tuossa 2 aikaa. Se esitti semmosen parisen biisiin siihen alkuun ja sitten vielä siihen loppuun alkoi sitten jakelee näitä nimmareita. Mä en tiedä kuinka kauan se oikeasti oli siellä, mutta oli kyllä tosi hienoa. No, nähdään niinku Juha Tapio niinku livenä. Sillä että se kauppasi sen
se oli itse asiassa siellä sen takia, kun tää uusi albumi niinku ilmestyi tässä ja tää mikä tää oli, Lapis Lautsulia, joo, Lautsulia, vaikea sanoa toi sana, joo, mutta tosiaan, mä kävin ottamassa tosiaan sen kuvan, jonka te näette, ja kävin myös ottamassa nimmarinkin, koska mä tykkään Juha Tapiasta silleen, että se on oikeasti tosi loistava suomalainen artisti. Mutta ei ehkä niinku sille vielä ehkä, no on se tietenkin yksi parhaimmista artisteista, mutta ei ole vielä se mun mielestä se parhain, että Kisu menee vielä pikkasen eelle, mutta on kuitenkin Juha Tapio mun mielestä niinku paras tämmönen suomalainen miesartisti mun mielestä, että se oli ihan mielenkiintoista ja niinku saada siltä se nimmari ja vielä päästä niinku tohon yhteiskuvaakin, joo, et se oli oikeasti tosi mielenkiintoista nähdä niinku tosi niinku tunnettu muusikko niinku tämmöisessä ihan normaalissa tavaratalossa. Siis harvoin oikeasti niinku näkee noita niinku suurempia niinku no julkkiksi tai niinku tämmöisiä tunnettuja henkilöitä niinku näkee harvoin niinku tommosissa paikoissa. Että tota noin, no mä oon oikeastaan ollut nähnytkin oikeastaan kolme niinku tämmöistä tunnettua ihmistä ja saanut näiltä niinku nimmareita. Että tota noin, eiku neljä, korjaan. Kaksi tota noin, aikaisempaa niinku ihmistä on ollut tota noin 5 vuotta sitten. Tota noin, toi Frabby Milton ja Dan Chippes oli täällä Suomessa ja ne oli tuolla Oulun suomalaisessa kirjakaupassa. Siellä ne jakeli tota noin nimmareita. Niillä oli yhteistuumin tehnyt tämmösen kirjan. Mä en muista, se oli joku Ankan tekijät 10. Mulla on se jossain se kirja nyt tällä hetkellä. Mut tosiaan, tää on sitten aivan erikoista, nimittäin kaikkihan teistä tietää Don Rosan. Ja tosiaan, suurena Don Rosan fanina, mä pidän sen sarjakuvista, mä rakastan niitä jollain tavalla. Se on niinku Don Rosan niinku tämmönen tyyli, jotenkin semmonen mielenkiintoinen. Ja kaikkea muuta tämmöstä, niin tota noin. Tää on mielenkiintoinen juttu, nimittäin se sattuu olemaan tuolla Kaakkurin City Marketissa 3 vuotta sitten. Ja se oli oikeesti siellä niinku nimmareita jakamassa. Mä olin itekin silleen ihmeessä, että tota noin, miten se on niinku lähikaupassa niinku jakelemassa nimmareita. Mitä helvettiä? Mä olin silleen niinku aluksi. Ja tässä on niinku koko totuus, nimittäin tässä on itse se mestarin nimmari tässä kannessa. Ja mä sain vielä Don Rosalta vielä kädenpuristuksenkin vielä silleen, tai siis sain niinku kätellä vielä Don Rosaa vielä siihen. Ja se oli mielenkiintoinen juttu, siellä oli oikeasti ihan sairaan pitkä se jono silloin, kun Don Rosaa menin kattoon, niin sain jonottaa siinä semmoisen melkein 3 tuntia, ennen kuin sain sen nimmarin. No, mä pistän sen kohta tonne takaisin paikalle, mut joo. Se on mielenkiintoista, näkee harvoin niinku tämmösiä suurempia niinku tunnettuja ihmisiä niinku näkee tommosissa ihan normikaupassa ja normaalissa niinku tavarataloissa ja kaikkea muuta tämmöstä. Mut joo, Juha Tapiasta vielä sen verran, että se oli oikeesti semmonen, se soitti niinku tosiaan 4 biisiä. Mä en muista mitä ne oli, ne 2 muuta biisiä. Mut 2 niistä mä tunnistin, että se oli se, mitä silmät ei näe, ja sitten vielä se uusin, että tykkään niin, että halkee. Jos se oli se oikeasti se biisin nimi. Mut tää oli oikeasti tosi siistiä. Mä pyysin vielä tota noin, mun äidille ja isällekin vielä tän nimmarin tosta noin erillisen
erillisen lappuun pyysin tota noin äidille ja isälle nimmarin. Et se oli oikeasti tosi mielenkiintoista tavata niinku, et harvoin oikeasti pääsee niinku tapaamaan niinku tommosia tunnettuja ihmisiä niinku tolleen, ei jossain niinku tavallisessa kaupassa, tavaratalossa ja kaikkea muuta tämmöstä. Jees. Mäpä katson tosiaan tosta kellosta. Mut joo. Ja Juha Tapio on, oli muutenkin siellä aika tosi hyvä. Ja siinä alussakin oli silleen, että tota noin, jaha, täällä on kaikilla, kaikki ottaa valokuvia. Sitten Kosto elää. Sitten se otti itekin siltä valokuvan. Ja se on oikeesti muuten Facebookissa muuten katsottavissa se valokuva. Ja ei, meikäläinen ei oo siellä niinku silleen näkyvissä, koska se ei... Se pääsätty just siihen, niinku, siihen kohtaan, missä meikäläinen oli. Niin. Ei se kyllä kauheasti kysykään. Pääasia on kuitenkin, että mulla on niinku, yhteiskuva niinku, tästä Juha Tapion kanssa. Se oli oikeasti tosi mielenkiintoinen päivä. Ja mä tykkään niinku, silleen, kuunnella Juha Tapion musiikkia. Jos kuuluu niinku, radiosta ja mä oon kuunnellut netistä, tuosta YouTubestakin niinku, tota musiikkia. Se on oikeasti tosi... Se on oikeasti tosi loistava musiikintekijä. Kyllä. Mä rakastan niinku silleen Juha Tapion musiikkia, koska se on semmoista niinku rentoa ja rauhoittavaa sinne, silleen. Et, tota noin. Sitä tykkää kyllä tosiaan kuunnella. Mut joo. Enkä mä päätä tämän vlogin nyt. Ja tota noin, tähän loppuun vielä tämmönen nopea ilmoitusasia, että seuraava video tulee olemaan meikäläisen joulukalenterin ensimmäinen luukku, nimittäin meikäläinen jää nyt silleen pienelle tauolle melkein 2 viikkoa, nimittäin mä palaan vasta ensi viikon sunnuntaina, jolloin siis käynnistyy tämä. Meikäläisen joulukalenteri, eli Tumpi joulukalenteri, käynnistyy silloin. Ja kaikkea muuta jokin tämmöstä on sitten luvassa nyt, et saatte nähdä sit millainen joulukalenteri meikäläisellä on silloin luvassa. Mut ei muuta kuin ensi kertaan. Se on moido!